Netflix-sarjoja. Syön purkista. Breaking Badia. Voisin maistella. Tällaista. Tervehdys kaikille katsojille, jotka siellä videota katsoo. Moi. Taas on aika vastailla teidän laittamia kysymyksiä #kysyherpalta videolla. Ei siinä. Lähdetään katsoa, mitä te olette tällä kertaa kysynyt. Pelottaa jo etukäteen. Julius kysyy, että teetkö enää #kysyherpalta videoita? Okei. Ei sit. Joo, okei. Moi moi. Mitä pelejä pelaat nykyään? Mä pelaan aika paljon Hearthstonea ja tän Yle Fortevin homman niin myötä niin tulee kyllä pelattu kaiken näköistä Super Smash Brosia ja muuta. 3DSllä on pelannut Pokemonia jonkun verran. Kaikenlaista. Xboxilla jotain silloin tällöin. Kaiken näköistä on tullut pelattua. Mikä on kaikkien aikojen paras pizza? Mä oon nyt ruvennut syömään semmoista pizzaa aika paljon, missä on kebappia, kinkkua, salamia ja oliiveja. Ja se on siis... Se on törkeen suolainen ja rasvainen pizza, mutta se on myös erittäin lihaisa. Siis se on niin hyvää, se on niin hyvää oikeesti. Ja kyllä, tykkään oliveista, mustista. Mikä on ollut sun mielestä sun onnistunein video? Mulla on aina ollut se tavoite, että mä haluan olla mahdollisimman tyytyväinen siihen videoon, minkä mä oon tehnyt. Sen takia mä en oikeastaan mitään videoita poistanut koskaan. Mulle YouTubettaminen on aina ollut vähän semmonen oppimisprosessi. Eli jos mä näen nyt mun vanhan videon, mä näen siinä niitä virheitä, mitä mä oon silloin tehnyt. Mut mä oon myös oppinut sen videon tekemisestä silloin jotain. Erityisen tyytyväinen mä oon Bioshock Infinite koosteeseen ja Hervan matkassa videon. Kouvola versio. Mitä pelejä oot pelannut eniten ja kuinka monta tuntia? Mä oon pelannut Team Fortress 2 1800 tuntia. Ja ennen kuin pelästyt siellä, niin kyllä, mä oon pelannut sitä peliä vuodesta 2008-2009. Siis mä oon pelannut sitä todella pitkään. Se on semmoinen peli, että mä palaan siihen aina jossain vaiheessa. Nyt mä oon taas vähän pelannut ja mulla oli niinku joku vuoden tauko tässä. Mut se on tullut silleen pikkuhiljaa koko ajan. Niitä tunteja joskus mä pelasin ihan järkyttävästi töfeä. Tiedän, että siellä on joku, joka on pelannut vielä enemmän jotain peliä. Aivan varmasti. Mä oon kuullut monella kaverilla jotain 2000 tuntia CSGOta ja ihan älytöntä. Joo. TF2, 1800 tuntia. Ketä ulkomaalaisia tubettajia seuraat suluissa, jos seuraat? Mä seuraan aika montaakin ulkomaalaista, mutta semmosia, kenet mä odotan oikeesti aina videoon, niin on tää kaveri, joka teki Astmovit, varmaan tiedätte, Tomska-nimisen kaverin, ja sitten Jontron. Ja sit mä katon niinku oikeesti, mä katon ihan järkyttävästi kaikkia muita, siis ihan törkeät määrät kaikkea. Mutta tossa on noin kaksi, mitä mä niinku, miltä mä katon aina videot. Aina kun tulee joku video, niin mä katon näiltä kahdelta videot, se on niinku varma. Mä en voi missään niitä. Lempi lasten ohjelma. Se on ehdottomasti pienenä ollut aina Pokemon. Siis mä olin ihan Pokemon hullu. Tiedättekö, piti olla Pokemon T-paidat ja Pokemon penaalit ja mä keräsin Pokemon kortteja ja mä hommasin ton Game Boy Colorinkin silloin aikoinaan sen takia. Ja mä etin joka kaupasta, että mä löytäisin tän. Tää on siis Pokemon Yellow, eli Yellow-versio ensimmäisestä Pokemonista. Mä halusin nimenomaan just tän. Totta kai mä katsoin sitä sarjaa ja piti äänittää aina joka jakso. Siis totta kai. VHS:llä vaan ja. Nyt se oli mun lempiohjelma aina pienenä. Nyt mulla ei oikein oo mitään yllättäen, mutta pienenä lapsena niin lempilastenohjelma oli Pokemon. Mikä oli lapsuuden kivoin leikki? Aika moni liittyy lapsuuteen näistä kysymyksistä. No ei se mitään. Lapsuuden kivoin leikki oli aikoinaan varmaan käpysota. Käpysota oli siis semmoista, että kerättiin paljon käpyjä kasaan niinku ja sit vaan viskottiin toista niillä. Juostiin ympäri pihaa ja pisti aina paidan täyteen, tiettäkö, laitoin tohon paidan päälle käpyjä heitteli siitä. Mut joo, sitä me leikittiin ainakin pienenä, paljon tietysti muutakin, mutta se oli varmaan yksi parhaimmista. Käpysota. Pitäisikö järjestää Helsingin torille maailman isoin käpysota? Kaikki tulee jostain Kouvolasta ja Rovaniemeltä semmoisten isojen pussien kanssa täynnä käpyjä ja tulee sinne torille vaan ja sit aloitetaan sota. Ei, mut miettikää oikeesti, kui siistii. Tai en tiiä. Herpa, kissa vai koira lemmikiksi? Meillä on nyt kissa, meidän porukoillakin on kissoja. Eli mä oon kyllä aina tykännyt kissasta tosi paljon, mutta mä haluaisin kyllä koirankin. Mä haluaisin kissan ja koiran. Mä oon vähän siitä outo, että mulla ei ole silleen, että kissat on parhaita, koirat on parhaita. Aika monella on jonkunnäköinen mielipide, mutta mä ehkä haluaisin koiran myös. Mutta kyllä mä tykkään kissoista. Mutta en voi sanoa, että kummasta tykkäisin enemmän. Se, että mä en omistanut koiraa ikinä, niin se ehkä vaikuttaa jonkun verran, mutta joskus haluan hommaa kyllä koiraa ehdottomasti. Seuraava kyssäri. Tätä on kysytty nimittäin ihan järkyttävästi vuosien aikana. Mä oon tähän pari kertaa vastannutkin, mut nyt se tulee uudestaan. Millä editoit videosi? Mä editoin Sony Vegas Pro 13. Mä oon aina käyttänyt Sonyn ohjelmia editointiin ja Sony Vegas on kyllä ollut semmoinen, mistä oon aina tykännyt. 2007 vuonna mä käytin siis Movie Makeria joskus. Se on ihan hyvä aloittaa silläkin, ei se oo yhtään huono. Se tutustut tähän hyvin editointijuttuihin jollain tavalla. Mä oon käyttänyt kanssa Pinnaclea joskus ihan vähän aikaa, mutta se ei ollut kyllä ollenkaan meikän juttu. Sony Vegasia käytän niin kuin varmasti moni muukin. Mutta tässä oli tämän kerran kysymykset. Pistäkää ihmeessä kysymyksiä hashtagillä kysy Herpalta Twitteriin. Ja voitte laittaa tähän YouTubeen alas ja myös Facebook-sivulle, jos siltä tuntuu mieluiten sinne Twitteriin. Ei siinä. Nähdään tulevissa videoissa ihmissyyt!
Miksi? Kiitos. Ja nyt jääkaapille.